onks hankalaa, kun alus tekee tommosen tosi ison biisin, niin tuleeko sit niinku ikään kuin paineita, että vittu, että mitäs sit seuraavaksi? Mitäs jos ei seuraavat biisit niinku nousekaan yhtä hyvin? Niin, en mä tiedä. Kyllä mä oon aina toimittanut joka vuosi yhden hitin vähintään. Ei mulla silleen kyllä. En mä ottanut sitä enemmän. En mä ota sit silleen paine. Kyllä toi nytkin on hyviä biisejä tullut. Joo, en mä sanonut, että ei olisi hyviä biisejä, vaan ylipäätään. Vittu sitä hauki. Meillä on ihan kohtaisi 300, tiedätkö? Kun Mikko sanoo jotain. Tää oli takakerta ikin, kun mä näen, että Sami suuttuu. Suuttuuko Sami mukaan? No en mä Mä oon yhden kerran nähnyt oikeesti, kun Sami on suuttunut. Mitä sä teit siellä? Mä en tehnyt silloin mitään. Mitä sulla tehtiin? Sami oli kuvaamassa liveä ja joku taputti sitä takaraivoa. Silloin se oikeesti suuttui. Ei, mä oon nähnyt sitä. Mä oon nähnyt, joku tuli silleen tälleen näin. Ei, mutta se oli oikeesti kyllä silleen, miksi? Joo, vittu ei tehnyt siinä mitään, tiedäkään. Ja sit sä oot vielä semmonen, kenen tulisi viimeisessä mieleen tehdä tolleen, tiedäkään. Ja sit mut sä otit se tilanteessa saatana haltuun. Mä ois varmaan ihan puihin. Joo, äijät tiputti niinku hanskat ja ihan saman tien. Totta kai pitää puoliin sen. Mut se tuli pyytää anteeksi pari päivää myöhemmin. Joo. Tuli mun TikTok-live. Pyysi anteeksi siellä. Polville. Joo, kuulemma se oli hakattu sen jälkeen. Oikeesti? Biggie Goons sit meni heti, yksi soi. Mennyt pahaksi.